tervehdys. Viimeisiä viedään ja panin ihan Brexitin kunniaksi tämän Englannin kaulaliinan. Rokotetta odotellaan, mutta toivottavasti ei kuitenkaan ihan kuumeisesti. Vähän kuitenkin ja jotkut ovat sen jo saaneetkin. Täällä Suomessa ensimmäiset piikit annettiin hoitajille ja tsekeissä yllättäen pääministerille. Voi vain kuvitella, minkälainen älämölö siitä nousisi, jos täällä kotisuomessa ensimmäisenä rokotteen olisi saanut pääministeri Sanna Marin. No, voi olla tietysti niin, että maan johtavaksi rokoteasiantuntijaksi nousseen Jere Karalahden mielestä Sanna Marin olisi ollut aivan mainio koekaniini tässä rokotehommassa. Meno menee aika mielenkiintoiseksi. Tällä menolla THL Mika Salminen on ennen pitkää Leijonien päävalmentaja. Kuten meille kerrotaan, eduskunta, joka nyt on istuntotauolla, on tässä aiemmin syksyllä joutunut kyberhyökkäyksen kohteeksi. Joku saattaa tietysti kysyä, että mitäs ihmeen vakoiltavaa siellä eduskunnassa nyt oikein on, mutta onhan siellä esimerkiksi sote. Nyt pitäisi enää tietää, että onko sote varastettu kokonaan vai onko se vain kopioitu ja kuka on syyllinen. No, eiköhän se tässä ennen pitkää selviä, kun nähdään minne päin maailmaa alkaa ilmaantua hyvinvointialueita ja tehokasta maakuntahallintoa. Ei ehtinyt vuosi vaihtua Tampereella, kun jo ratikka täräytti ensimmäisen kolarinsa ja jostain kumman syystä jonkun mielestä se, että taksikuski ajaa ratikan eteen, on joidenkin tamperelaisten mielestä ratikan syytä. Niin, että eihän sieltä viime vuosikymmenelläkään ketään tullut. No joo, iloinen 20-luku pääsee hyvään vauhtiin ja jos mallia otetaan 100 vuoden takaa, niin mikäs tässä? Pandemia kukistetaan, Espanjan tauti. Suomesta tulee urheilun suurvalta Paavo Nurmi. Ja kieltolakia pukkaa ja johan tässä pikkuinen semmoinen on valloillaan, mutta ei se mitään. Tässä on nyt korona-aikaan kärvistelty jo vappu, juhannus, joulu, niin mennäänpäs nyt tämän uuden vuoden ylikin, että heilahtaa. Goodbye Piccadilly,